Operaatio Kivinrahaus kellariin alkakoon. Jo 28 astetta pakkasta. Täällä kylmäkellarissa tuntuu, että on lämmin, kun täällä jotain saatana nyt. Mitä hän nyt on? Nyt tää tulee ihan täyteen. Mitähän tää nyt meneekään näin saatana sekoiluskaan? Tuo letku onne. Tähän kansi päälle. Tuohon korkki päälle. Toi lähtee sisälle, sitä ruvetaan nauttimaan. Joulujuoma. Avaa suuhun.
Poistetaan täältä. Nyt on avaajat suussa. Yleensä tästä loiskuu tästä mun kannusta. Voi vittu, ei tässä puhua voi. No niin. Tulehan tästä jotain, kun laittaa ton astia tonne maahan, niin oven saa auki. Pieni potku auttaa aina. Ja voi vittu. Aivan kirkasta päädynä viiniä tai hiljua. Sanotaan nyt rehellisesti, kun ollaan vittuun rehellisiä miehiä. Hiljua se on. Ei se mitään, nyt meillä on kaljan. Ilta jatkuu hienosti. Tällästä tänään. Taas.